laventeli tuoksuu todella ihanalle. Onneksi tuoksu voi ottaa talteen kukkamuodossa ja käyttää vaikka ruuissa tai tuoksupusseissa tai vaikka koristeena. Jos haluat tehdä kranssia kukkavarsista, sun kannattaa ottaa varret talteen, kun kukat ovat vielä nupussa, koska kuivattuina ne pysyvät oksassa kaikista parhaiten. Jos haluat käyttää kukkia ruoanlaitossa tai tuoksupusseissa tai vaikka kauneudenhoitotuotteissa, niin sun kannattaa ottaa ne talteen, kun kukat ovat avonaisia, koska silloin niiden eteristen öljyjen määrä on kaikista suurimmillaan. Itse ajattelin tehdä maustesokeria laventelista. Ja sehän käy varsin helposti. Sekoitan 0,5 desiä kuivattuja kukkia, 1,5–2 desiä sokeria. Jos kukat ovat tuoreita, annan sokerikukkaseoksen kuivua ensin laakealla lautasella, kunnes kukat ovat täysin kuivia. Sen jälkeen voin sitten seoksen purkittaa. Ja mitä kauemmin sokeriseos sitten seisoo, niin sen paremman makuiseksi se tulee. Tätä seosta voi käyttää vaikka sokerikakun tai pikkuleipien maustamiseen, mutta sitä voi myöskin käyttää kuorintavoiteen tekoon. Tällöin sekoitan 1 osan sokeria ja 2 osaa kylmäpuristettua öljyä, esimerkiksi oliivi- tai vaikka seesamiöljyä. Ja tähän sitten lisään kuivattuja laventelin kukkia. Sitten annan sokeriseoksen seistä muutama päivä ja kuorintaöljy onkin sitten käyttövalmis ja se tuoksuu ihanasti laventelille. Tämä on muuten loistava lahjaidea. Ja tuoreita kukkia voitkin käyttää ruoanlaitossa koko kesän aikana. Ja mitä enemmän poimit kukkia laventelista, niin sitä paremmin se jaksaa kukkia.